golfia jossain muodossa seuraavien vuosikymmenien aikana. Kaksi mun omaa suosikkia on V. Warren Wacker, joka on Short History of Future. Tämä kausi päättyy ydinsotaan 2040-luvulla, ja se liittyy olennaisesti nimenomaan kapitalistisen maailmantalouden logiikkaan. Se kriisi, joka sitten päättyy konfliktin eskalaatioon, niin alkaa nimenomaan talouskriisinä, maailmanlaajuisena lamana ja romahduksena, ja se johtaa kaikenlaisiin seurauksiin. Ja Jacques Attali myös ennakoi, että markkinoiden tyrannien jälkeen seuraa planetaarinen konflikti, joka voi myös tarkoittaa totaalista laajamittaista sotaa. Jos sitä niin kuin katsoo ihan kylmästi kalan silmällä, kylmän empiirisesti, niin se tosiasia vaan on sillä lailla, että meillä ei ole yhtään esimerkkiä kestävästä länsimaisesta elintavasta. Semmoisesta, joka ei olisi tuhonnut elinympäristöönsä ja joka pystyisi olemaan siinä ympäristössä, sanotaan nyt vaikka 100 vuotta tai 200 vuotta niin, että se pysyisi käyttökelpoisena se ympäristö. Niin semmoista esimerkkiä vaan ei ole yksinkertaisesti. Käännetään se asetelma toisinpäin, että jos tuolta tulisi jostain Siperiasta tai Viidakosta joku alkuperäiskansa ja sanoisi, että hei, vahingossa me tapettiin kaikki meidän eläimet ja kaadettiin myrkkyjä noihin jokiin, että nyt me ei pystytä elämään siellä, että mitä tehdään? Niin olisiko meillä oikeasti jotain kerrottavaa? Pystyttäisikö me kertoa niin kuin tiedollisesti länsimainen kulttuuri, että joo, tehkää näin ja näin ja näin, niin sitten homma hoituu? Ei meillä olisi mitään sanottavaa, ei me pystyttäisi sanoa. Itse mä mielellään katsoin vielä vähän pidemmälle tulevaisuutta, että mä kannatan sellaista sivilisaation määritelmää, jonka mukaan sivilisaatio on sellainen kollektiivinen kokonaisuus, joka pystyy ajattelemaan ja hahmottelemaan tulevaisuutta ainakin 200 vuoden aikajänteellä. Ja tämä on aika kaukana meidän nykyisestä todellisuudesta. Länsi kuvittelee olevansa jotenkin ylivoimainen tai eloon jäävin, mutta sitähän me ei tiedetä, koska tämä ei ole vielä päättynyt. Se voi periaatteessa mahdollista, että läntinen sivilisaatio häviää ja muut sivilisaatiot jää oleen. Ja silloin joudutaan taas vaan ihan empiirisesti toteamaan, että se ei ollutkaan eloon jäävin. Näistä yhteiskuntarakenteista ja talousmalleista, mitä meillä on, niin valitettavaa on se, että niistä on tosi vaikea siirtyä mihinkään muihin ratkaisuihin ilman, että tapahtuu joku hirveä katastrofi. Ne, jotka on vallan kahvassa, niin eihän ne halua siitä asemastaan luopua. Täällä täytyy mennä niin kuin kaikki tosi katolleen ja aika uusiksi, ennen kuin, niin kuin ihmiskunta ei enää niin kuin, että on me ja ne, vaan että olemme kaikki yhdessä ja ollaan sen verran kusessa, että pitää alkaa niin kuin miettiä ihan vakavissa, että mikä on paras vaihtoehto. Meillähän on yleensä tapana arvioida menneisyyttä sillä lailla, että me ollaan hyvin kriittisiä, mitä edelliset sukupolvet ovat tehneet. Mutta jos te ajattelette niitä näkymiä, jotka meillä on edessä, sanokaamme 30 tai vielä varmemmin 60 vuoden kuluttua, mikäli mitään radikaalia muutosta ei maailmassa tapahdu. Nähdään kaikki se kurjistuminen ja nähdään kaikki ne katastrofit, jotka on edessä. Ja ajatellaan sitä, että kuinka paljon niistä on kuitenkin puhuttu nykypäivänä, millä tavalla niin ihmiset on ehdottomasti tietoisia näistä asioista. Jopa ne, jotka haluaa peittää käsillä silmänsä ja olla näkemättä niitä, niin voitte vaan kuvitella sitä, että minkälainen on se tuomio 30 tai 60 vuoden kuluttua lasten ja lastenlasten taholta, joka tähän nykypäivän ihmiskuntaan kohdistuu. Siis se, että on nähty aivan selkeästi, mihin ollaan menossa, ja kinasteltu pikkuasioista Kööpenhaminan kokouksissa ja muissa paikoissa, pystymättä tekemään kuitenkaan mitään radikaalia. Me ei voida puolustella käyttäytymistämme sillä, että ei tiedetty, koska varmasti niin kaikki sellaiset ihmiset, joilla on vaikutusvaltaa maailmassa, tietää.
vaan kysymys on silloin tietyn aikakauden ja tietyn sukupolven aivan mittaamattomasta ahneudesta ja itsekkyydestä. Päättäjät ilmeisesti niin kuin, joko ne ei ajattele koko asiaa tai sitten ajattelee, että no mut parin tuhannen vuoden päästä kuule, kyllä ne sitten siihen mennessä on keksinyt, että millä tämä pallo pelastetaan. Me voidaan sikailla täällä ihan miten vaan siihen asti. Meidän sukupolvi kusee omien jälkeläistensä muroihin. Se on aika lailla meidän sukupolven ja tämän aikakauden käsissä, että miten tämä homma tulee jatkossa kehittyä. Ja jos nämä hommat saadaan paremmalle mallille, niin mä oon ylpeä koko tästä sukupolvesta. Ja jos ei, niin mua hävettää tosi paljon. Se termi, mikä eniten ehkä kaipaa tällä haavaa mun mielestä päivitystä, niin on hipit. Ja se mielikuva, minkä se sana antaa, likaset, peseytymättömät puuhalaajat. Mutta se on kuitenkin semmoinen termi, jota käytetään siinä tarkoituksessa, että sit, kun se on se leima lyöty sulle otsaan, niin sit sua ei tarvii enää kuunnella. Ja et palataan takaisin tähän malliin, mitä nyt ollaan. Niin kun, tässä se todellisuus on. Todellisuus näyttäytyisi kuitenkin nyt olevan sillä lailla, että kun puulla kestää tietty määrä kasvaa ja näin poispäin, ja nämä merivirrat menee tiettyihin suuntiin ja muuten. Meillä on nyt 120 villeimpien arvioiden mukaan 200 eläinlajia, mitkä kuolee tältä päivässä pois. Amerikassa on jäljellä 3% niiden alkuperäismetsistä. Suomessa on vissiin huippulukemat, eli 5. Niin kaikki elämää ylläpitävät rakennelmat on niin sammumassa, hajotettu ja safka on myrkytetty ja vesissä on karsinogeeneja ja tuolla on muovimeri jossain lilluu Tyynellä valtamerellä vai missä se oli. Et hipit oli niin semmoinen marginaaliryhmä tai joku semmoinen. Et nyt jos se niin kuin, tämä sama termi edelleen pätee kaikkiin näihin ihmisiin, jotka on huolissaan tästä, että nämä rakennelmat on niin kuin murtumassa, jotka kirjaimellisesti pitää meidät elossa, niin sitten pitää kyllä ruveta laittaa vähän kovaa vasta ja niin kuin antaa jonkunnäköisiä labeleita niille, jotka sit ei välitä näistä asioista. Niin kuin vaikka markkinaunissa kävelijä. Että jos sun todellinen arvo on se kasvukäyrä, niin sä oot tosi pahasti jumissa johonkin rakennelmaan, millä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Meillä olisi olemassa nyt teknologiaa, että miten me voitaisiin tällaisia pieniä paikallisia energiavoimaloita rakentaa ympäri Suomea. Kaikkien tällaiseen olisi olemassa resurssit olemassa. Meillä olisi ne ihmiset olemassa, olisi olemassa ne taidot, millä tehdä, se teknologia olisi olemassa. Kaikki olisi olemassa ja se haluaa olemassa. Mutta me ei voida tehdä niin, koska ei ole rahaa tehdä niin. Täytyisi ymmärtää, että se meidän ekosysteemikin kestävyys, se riippuu siitä, että tehdäänkö me nyt sitä, mitä meidän pitää tehdä, vai jatketaanko me vaan näin. Ajatellen, että ei ole rahaa korjata näitä ongelmia, koska raha on vaan meidän luomus. Raha on niin paljon kuin me sovitaan, että sitä on. Älkää ottako tätä nyt semmoisena maailmanlopun profetiana. Että vaan ottakaa se tiedemiesten varoittavana tosiasia ilmaisuna. Aivan niin kuin sanotaan, me puhumme nyt ympäristön suojelemisesta. Taistelemme vesien ja ilmakehän saastuttamista vastaan. Niin ei se ole mitään maailmanlopun profetia. Siitä puhutaan tiedemiesten suulla ja auktoriteetilla, jotta me havahtuisimme ja emme menisi tahalliseen itsemurhaan. Yksi niitä helpoimpia asioita, millä maailmaa voi tehdä paremmaksi, olisi just se, että me jokainen niin koitettaisiin katsoa maailmaa vähän avoimemmin silmiin. Meillä jokaisella on niin omat tämmöiset, meillä on omat uskonnot, ideologiat, aatteet. Nyt meillä on tämä ajan henki, Zeitgeist-liikettä ja muuta. On ollut kaikennäköisiä utoppisia liikkeitä, yhteisöjä, ideologioita ja muita. Jotkut niissä on tehnyt hyvää, jotkut pahaa, useimmat vähän hyvää ja vähän pahaa. Budjettia on hankala laskea. Mutta ihan niin kuin se, mitä jokainen ihminen voi joka päivä arjessaan tehdä, on se, että me koitettaisiin olla vain keräämättä maailmasta niitä asioita, jotka tukee sitä, mitä me aikaisemminkin uskottiin tietävämme. Ja koitettaisiin katsoa niitä vastakkaisia, vaihtoehtoisia mielipiteitä, asioita. Esimerkiksi sillä lailla, että
kun me keskustellaan jonkun kanssa, niin yritettäisiin käännyttää sitä toista meidän omia ajatuksia, vaan ymmärtää, että miksi toi toinen ajattelee nyt eri tavalla. Vaikka se kuinka tuntuu pöljältä ja älyttömältä sen mielipiteet ja ajatukset, niin koitettaisiin koko ajan epäillä itseemme, eikä niinkään epäillä sitä muuta porukkaa, joka on eri mieltä meidän kanssa. No, järjestelmähän on vähän niin kuin rakennettu sillä lailla, että kun me synnytään tänne, niin meille oikeastaan isketään aika paljolti kaikki tiskiin niin kuin valmiiksi, että on tällainen poliittinen järjestelmä ja on tällaisia uskontoja ja on tällaisia kulttuureja ja että hommat pitäisi vähän niin kuin ottaa itsestäänselvyytenä. Mutta mä ymmärrän oikein hyvin, että jos niin kuin oma maailmankuva, jos se on tämän niin kuin virallisen maailmankuvan kanssa yhdessä, niin sellaisen kyseenalaistaminen on oikeastaan aika pelottavaa hommaa. Ja ihmisen ego pitää sit omasta maailmankuvasta kynsiä hampain kiinni. Se voi tuntua tosi rankalta, kun lähtee niin sanotusti perkaamaan omaa todellisuuttaan, mutta mä näkisin sen kuitenkin niin, että se ehdottomasti palkitsee, koska silloin vastuu on meillä itsellämme ja siitä perspektiivistä ei ole mitään hätää. Mä näen ihmisen semmoisen hengellisenä olentona, jos eri vaiheita elämässä. Että sun tulee semmoisia transformaatiotiloja, että sä hyppäät lapsuudesta aikuisuuteen, aikuisuudesta niin kypsymiseen. Ja ne on niinku semmoisia, että se entinen maailma menettää merkityksensä ja sitten uutta alkaa kasvaa tilalla. Ja se on aina yleensä sisäänpäin se kasvaminen. Niin lääketiede katsoo, että siis tämä muutos on usein hirveän tuskallinen. Se ottaa pannua ja ahdistaa ja voi olla masentunut ja kipeä ja kaikkea tällaista. Ja tässä on tämä kivun filosofia mulle, että suurin osa meidän kivuista johtuu just tästä, että se jokin meissä sisällä yrittää sanoa, että hei, kuule mua tai lähde kulkeen tai irrota. Mutta tämä opetettu minä, missä olet sinne entisessä, panee vastaan, niin siitä jännityksestä näiden kahden elementin välillä syntyy nämä kivut. Meidän kroppa reagoi niin. Mutta siinä on valtava muutospotentiaali, kun ihminen huomaa, että näin on. Ja se näkee maailman ihan toisella tavalla. Ihmiskunnan kehitykseen liittyy eräs suuri ristiriita. Olemme saavuttaneet monia hienoja asioita tieteen ja teknologian avulla. Samalla olemme kuitenkin aiheuttaneet vakavia ongelmia, jotka vaarantavat koko planeetan tulevaisuuden. Kuinka tämä on mahdollista? Onko meissä jokin suunnitteluvirhe? Kenties huonot geenit tai perisynti vievät meitä kohti onnettomuuksia. Eräs keskeinen syy ongelmiimme löytyy kulttuuristamme tai oikeastaan sen nopeasta muutoksesta. Tieteen ja teknologian kehittyessä olemme suurilta osin luopuneet niin sanotuista alkuperäiskulttuureista. Millaisessa harmoniassa ihmiset on niin pystynyt elämään luonnon kanssa ja olen samanaikaisesti niin tieteellisesti edistyneet, niin se on niin arvailuvaras. Siltä vaikuttaa, että jotain vähän kunniallisempaa ja kuitenkin yhtä sivistynyttä toimintaa täällä on ollut aikaisemmin kuin tämä meidän sivilisaatio. Aika monia palasia suomalaisesta kulttuurista ja suomalaisten elämästä loksahtaa paikalle, jos sitä ajattelee, että suomalaiset on itse asiassa alkuperäiskansaa. Rupeaa oikein napsunta kuuluun, kun palaset loksahtelee kohdalleen siinä. Monet niistä ilmiöistä, jotka tuntuu niin kuin kummallista suomalaisesta kulttuurista, on ihan normaaleja, joita tapahtuu navahoille ja aboriginaaleille ja niin edelleen. Ja se näkyy ihan selvästi siis semmoisina, jotka ei ole mitenkään taas niin kuin kummallisia asioita, jotka tunnetaan kaikista tapauksissa, jossa joku tämmöinen valtakulttuuri alistaa ja valtaa jonkun pienemmän kulttuurin, siis alkoholismi, itsemurhat, kummalliset hiljaisuudet ja pakenemiset ja vetäytymiset metsään ja niin edelleen. Mutta sitten se, mikä on eri juttu, on tietysti, että meillä niinku tämä meidän eliitti puhuu samaa kieltä kuin rahvas.
Eli meillä on niin kuin tämä oma suomenkielinen valtakulttuurin ja eurooppalaisuuden kerrostuma syntynyt tässä muutamassa sadassa vuodessa, mitä me on oltu Euroopan osa. Ja sikäli se itse